löytyy. No niin kai se on. Ei oo, tossa sun vieressä on tyhjä paikka. Ai tääkö? Se on mun eukon paikka. Ai, eikö se päässyt tulee vai? Ei, se kuoli. No, eikö se voinu antaa sitä jollekin ystävällestä? No ei. Ne on kaikki se hautajaisi. Hyvä Suomi! Hyvä Suomi! Hei, hei, hei! Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja enemmän tervetuloa tähän kevätlukukauden viimeiseen parempi myöhään ohjelmaan kuin ei milloinkaan. Oikein terveellisesti paljon tuloja myös minun puolestani. Joskaan tämän illan parempi myöhään ohjelma me ei lainkaan, suinkaan eikä silminkään ole kevätkauden viimeinen, vaan toiseksi viimeinen. Eikö tämä ole viimeinen parempi myöhään? Ei. Sitten minä olen väärässä lähetyksessä. Ai, miten niin sä olet väärässä lähetyksessä? Kun minä olen nimenomaisesti sopinut ohjelmakoordinaattorin kanssa, että viimeinen parempi myöhään ohjelma lähetetään kakkosverkossa samaan aikaan kuin ykkösessä edellinen osa, jotta katselijoilla olisi mistä valita. Älä nyt aina valita. Ensinnäkään minä en ymmärrä sinun puheestasi mitään. Ja toisekseen sinä et ymmärrä ohjelmakoordinaatiosta tuon taivaallista. Ja sanonpa, että siinä on taivaallakin kyllä tekemistä. Tules nyt tänne, niin täti kertoo sinulle vähän ohjelmien sijoittelun filosofiasta. Minä haluan kuulla Jaakosta ja Herneen palosta. Jätetään nyt ne palot jo rauhaan. Sitä paitsi tämä on paljon hauskempi. No niin. Ohjelmakoordinaation perusajatus televisiossa on se, ettei samantyyppisiä eikä samaa katsojakuntaa kiinnostavia ohjelmia koskaan lähetetä samanaikaisesti. Niinpä kun ykkösellä lähetetään, sanotaan nyt esimerkin vuoksi vaikka Pentti Siimes Show, ei ohjelmakoordinaation parhaiden perinteiden mukaisesti voida kakkosella lähettää samanaikaisesti pitkäpiimäistä uusintaa ihmiskunnan pahimmista vitsauksista. Nytpä olet väärässä, eukkoseni. Ohjelmakoordinaation filosofiassa on näet tapahtunut mullistava käänne sen jälkeen, kun sinä olet vapautunut eläkevalmennuksesta. Niin. Siis nykyisen ohjelmien sijoittelun idea on nimenomattaisesti se, että samantyyppiset ohjelmat lähetetään toisten lähetetään samanaikaisesti. Miksi? No siis ajatus on näet se, että sijoittamalla niin sanotut asiaohjelmat ja niin sanotut viihdeohjelmat päällekkäin, koordinaattorit takaavat, että ihmisten on suorastaan pakko joskus katsoa myös viihdeohjelmia. No nyt niin. Sytytti! Minähän jo sanoin, että jätetään ne palot rauhaan. No niin, siispä ja niinpä. Kun ykköseltä tulee Pentti Siimes Show, niin silloin asiassa tunteva koordinaattori panee kakkoselle tulemaan ihmiskunnan vitsaukset. Ja jos kakkosella taas on meneillään Ritva Valkama esittää, niin ykköselle on nähty hyväksi panna mutapainin vuosikymmenet. Niinpä niin. Minä vain ihmettelen, miksi sinun pitää lastata tämä ohjelma vitsauksilla. No nythän on niin, että joka vitsauksia säästää, se lastauksia vihaa. Kakkosella on muuten juuri alkanut suora ohjelma. Katsojat vastaavat psykiatrien lähettämiin kysymyksiin. Psykiatrit voivat myöskin soittaa studioon, ja numerohan on 7,5 hoikka. Ja Helsingin suuntahan oli 90. Mutta ei asteita. Sillä ja tavallisella typografikartalla. Se veisi nimittäin suoraan länteen. Jos nimittäin pidämme karttaa väärinpäin. Niin, näin on. Eikä tämmöinen nurinkurinen maailmankuva sovi ollenkaan tähän meidän ohjelmaamme. Joo, eikä tähän sovi kyllä kohta paljon mitään muutakaan, jos emme pian lopeteta. Joo, no lopetetaan. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Emme kai ole tavanneet. Emme kai ole tavanneet. Minun nimeni on Kaisa Mäkelä. Minun nimeni on Kaisa Mäkelä. Mitä te sillä tarkoitatte? Anteeksi, olen pahoillani. Tarkoitin tietysti, että minun nimeni on Pentti Heerman. Hauska tutustua. Miksi te sanoitte nimeni olevan Kaisa Mäkelä? Miksi te sanoitte nimeni olevan Kaisa Mäkelä? Miksi te toistatte kaiken, mitä minä sanon teille? Miksi te toistatte kaiken, mitä minä sanon teille? Yritättekö tehdä minusta pilkkaa? Yritättekö tehdä minusta pilkkaa? Kuulkaa nyt, tämä ei ole minusta ollenkaan hauskaa. Anteeksi, minä olen erittäin pahoillani. Minulla on pakkoneuroosi. Pakkoneuroosi? Pakkoneuroosi. Minkälainen pakkoneuroosi? Minkälainen pakkoneuroosi? Nyt te teette sen taas. Nyt te teette sen taas. Yrittäkää nyt hillitä itsenne. Anteeksi. Katsokaa, minä en pois sille mitään.
Minun on pakko toistaa kaikki, mitä minulle sanotaan 3 kertaa. Sitten olen toistamatta kerran. Sitten toistan 3 kertaa, sitten olen toistamatta kerran. Sitten toistan 3 kertaa, sitten olen toistamatta kerran. Sehän on kamala tauti. Sehän on kamala tauti. Nyt minun täytyy ilmeisesti sanoa 2 seuraavaa lausettani mahdollisimman lyhyesti. Sekunti. Nyt minun täytyy ilmeisesti sanoa 2 seuraavaa lausettani mahdollisimman lyhyesti. Sekunti. Toinen sekunti. Toinen sekunti. No niin. Nyt me voimme ehkä keskustella vähän järkevämmin. Milloin tämä teidän neuroosini alkoi? No niin. Nyt me voimme ehkä keskustella vähän järkevämmin. Milloin tämä teidän neuroosini alkoi? Nyt te toistitte 4 kertaa. Niin. Se taitaa pahentua. Minä en usko teitä. Te olette huijari. Minä en usko teitä. Te olette huijari. No yrittäkääpä tämä. Isoisäni isoäiti seisoi suvereenisti jyväskyläläisessä somerikossa syömässä sontiaisia. No yrittäkääpä tämä. Isoisäni isoäiti seisoi suvereenisti jyväskyläläisessä somerikossa syömässä sontiaisia. Egyptiläinen juovupyrstökyyhkä ei pidä siperialaista valkokaulakyyhkystä. Eikä siperialainen juovupyrstökyyhkä pidä egyptiläistä valkokaulakyyhkystä. Sen sijaan siperialainen valkokaulakyyhky pitää egyptiläistä valkokaulakyyhkystä kovasti, mutta siperialainen juovupyrstökyyhky ei pidä egyptiläistä valkokaulakyyhkystä. Joten siis siperialainen valkokaulakyyhky pitää egyptiläisestä valkokaula- ja juovupyrstökyyhkystä, mutta egyptiläinen juovupyrstökyyhky ei pidä siperialaista valkokaula- eikä juovupyrstökyyhkystä. Joskus minä toistan vain 2 kertaa. Te olette huijari. Minä en puhu teille enää. Te olette huijari, minä en puhu teille enää. Tämä mies on huijari. Tämä mies on huijari. Ei voi olla totta. Ei voi olla totta. Pentti. Niin? Tämähän on oikeastaan mennyt aika hyvin, tämä meidän yhteinen, sanotaan sitä nyt sitten vaikka taipaleeksi. Eikö olekin? On. Niin minustakin. Mitä sä sanoisit, jos minulla olisi joku toinen? Millä lailla toinen? Sillä lailla kuin toinen on. Ymmärrätkään sinä? Ymmärrän. Ymmärrän. Joka istuisi siinä, missä sinä nyt istut. Joka olisi vetänyt ylleen sen puvun, joka nyt on sinun päälläsi. Ja joka juttelisi mukavia, niin kuin sinä olet jutellut. Olisitko sä minulle kovin vihanne? Ei. Ai et yhtään vai? No aivan vähän. Sopivasti. Minä olen sitä mieltä, että kaikissa oloissa on säilytettävä mielen tyyneys. Jos sitten kävisi, niin kuin sanoit, niin annapa ajan kulua, päivän mennä, toisen tulla. Taas minua tarvitahan, katsotahan, kaivatahan. Uuden soiton suorjaksi, uuden laulun laulajaksi. Hyvä on. Sovitaan näin, että minä kaipaan sinua jo nyt, mutta ei välttämättä laulajaksi. Ei mitään sopimuksia, ei mitään siteitä, ei mitään ehtoja. Vain villi ja vapaa tunne, kun sydän tuo tietä ja iän ikuinen sanoo, olet mulle ainoa. Ainoa. En saanut rauhaa lomallain. Hän seisoi aamuin ovellain. Mulle täysin vielä. Señorita, por favor. No. Señorita, por favor. No. Pyysin häntä häipymään, käänsin muualle myös pään. Kuulin huudot takanain, erävoiton silloin sain. Señorita, por favor. No. Señorita, por favor. No. Pyysin häntä häipymään, käänsin muualle myös pään. Kuulin huudot takanain. Voiton silloin sain.
Vamos a bailar, señorita. Vamos. Yo te quiero mucho, señorita. Sä puheteni hän aina vaan, puhui käsin koko taidollaan. Se oli suurta näytelmää, hän jaksoi piirittää. Señorita, por favor. Oh, no, no, no. Señorita, por favor. Oh, no, no, no. Silloin tiesin kyllä sen, hän on juuri sellainen. Jos se onnistuu, ei jää. Oho. Päivää. Päivää. Minä haluaisin nostaa levy. Jaha. Niin oliko se joku tietty levy? Kyllä. Minä kuulisin eilen radiosta. Aha. Mikähän se nimi on? Minä en muista. No kukahan sinä esiintyy? Minä en muista sitäkään. Minä kuulin sen eilen radiosta. No voisitteko te laulaa vähän sen alkua? Minä? Ja... Juu, hetkinen. Se meni jotenkin näin, että... Eiku... Anteeksi, voisinko kuulla sen uudestaan? Joo, kyllä. Hetkinen. Eiku. Hetkinen. Olikohan se tämä? Kaikki Kauko Kareen ja Oskari Merikannon ihailijat, kuten ystäväni Joukki tässä sanoi. Joo, Joukki, mä oon Joukki vaan, taikka Joke, niin kuin toisella kotimaisella kirjoitetaan. Se oli vitsiä, vai mitä varaani? Niin, varaanihan on yksi 3000 liskosta. Siellä nyt pidän varaani, pääsee pian vatit yllättämään, sillä kohta pääsee irti 1001 vatin ulinat. 1 kW ja Junno Vainio päälle, yeah! Juhani Vainio, mutta eihän Juhani Vainio pitänyt kummallista. Kummallista, ihmeellistä, taivaallista, ulkomaallista. Kiinnittäkää huulivyönne, sillä kapteeni Hans Besetning ja hänen huulensa lentävät sinne, missä superpippuri kasvaa. Eikä tokene piikeistä, yeah! Polttavan auringon taas kuljettiin, nää tunteet niin, ja kesä lämmin meidän on. Alla polttavan auringon taas suljettiin, sun suudelmiin, tää kesä lämmin meidän on. Anna paistaa.
Mies rohkea ja peloton. Kuka kaveri on 3-8-kon? Jee, jee, Jerry Cotton. Kuka ajaa punaisella jaguarilla? Jee, jee, Jerry Cotton. Naama kun Georgien naaderilla? Jee, jee, Jerry Cotton. Jos jossain vilahtaa gangsterin kaali? Jee, jee, Jerry Cotton. Niin toimii sepänsä lispesiaali. Ei rumat kukat saa rehottaa, ne sähkötuoliin istuttaa. Uskollinen, urhe, rehellinen. Jerryjee! Hotanen, Hotanen. Oh, Hotanen. Rokanen, Hotanen. Oh, Hotanen. Rokanen, Hotanen. Hotanen, Hotanen. Oh, oh. Mä rokatessa nuorenen, vaikka vuosikymmenen. Mä tunnen kolotusta koskaan, en kulloinkin rokki tulisen. Kaupungin rakennustarkastusvirastosta päivää. Täälläkö on se paha lattia tänne? Joo, joo. Tulkaa sisään vaan. Kiitos. Ja missään se tuntuu voimakkaammin? Täällä makuuhuoneessa. Jaha. Ja, mutta minä en tunne mitään. Niin. Ei se muuten oikeastaan häiritse, mutta jos menee sänkyyn ja yrittää nukkua, niin silloin se tarina ikään kuin nousee näitä sängyn jalkoja pitkin. Aha. Joo. Ja oikein selvänä se tuntuu silloin, kun joku suuri ajoneuvo, bussi tai joku semmonen ajaa ohi. Aha. Mitä helvettiä täällä on tekellä? Tuota, ette varmaan usko tätä, mutta minä odotan bussia. Eräs mies kävi lääkärillä. Ai, vähän liian tavanomainen alku ollakseen lupaava, mutta jatkan nyt. Kiitos. Joo, eräs mies kävi lääkärillä, koska hänellä oli jatkuva päänsärky. Se ei ollut mikään tavallinen päänsärky, vaan kauhea musertava migreeni, joka teki miehen koko elämän aivan sietämättömäksi. Päänsäryn takia hän oli ollut jo pitkään työkyvytön. Olisi mä muuten kertonut sulle koskaan vitsiä siitä miehestä, joka oli työttömänä ja hän meni työvälitystoimintaan. Hei, älä akka aina keskeytä! Mitä? Kuinka sä voit puhua mulle tuolla lailla? Ja sinä vaan naurat siinä. Anteeksi. Joo. Hei, saanko mä jatkaa? Saanko jatkaa, Ritva? Jatka vaan. Aha, no kiitos. Kiitos, joo. No niin, ja tuota, siis tämä lääkäri antoi sitten miehelle päänsärkylääkkeitä, mutta eivät ne mitään auttaneet. No sitten lääkäri kokeili myöskin hypnoosia ja psykoanalyysiä,
shokkiterapia, mutta mikään ei tuntunut auttavan. Lopulta lääkäri lähetti miehen sitten Yhdysvaltoihin erään tohtori Andersonin luokse, joka oli maailmankuuluisa spesialisti päänsärkyalalla. No, Amerikan matka oli kallis, mutta mies tietysti lähti, koska hän olisi antanut mitä vain päästäkseen eroon tästä päänsärystä. Ja niin hän sitten meni Amerikkaan ja tohtori Andersonin luokse, ja tohtori Anderson tutki häntä ja teetti hänelle useita kokeita. Mutta lopulta hän totesi sitten, että ainoa ratkaisu teidän tapauksessanne, ainoa toimenpide, joka varmasti poistaa päänsäryn, on kuohitseminen. Ja, ei, ei. Nyt menit liian pitkälle. Aivan, aivan, joo, joo. Lopetetaan tämä juttu, jätetään tähän. Siis oli kerran työtön mies. Sanotaan nyt vaikka entinen TV-koomikko. Hän meni työnvälitystoimistoon, mutta hänelle ei meinannut millään löytyä töitä. Sitten hän tuli maininneeksi, että hän pitää kovasti eläimistä. No silloin hänet lähetettiin suoraan Korkeasaareen. Siellä Ilkka Koivisto haastatteli häntä ja sanoi sitten lopulta, että hyvä on, saat paikan. Meidän gorillamme kuoli nimittäin äkillisesti viime yönä, eikä meillä ole näin lamakauden aikana varaa ostaa uutta. Niin että pue nyt tämä gorilla puku päällesi ja menet gorillan häkkiin ja olet niin kuin gorilla. Mies oli vähän epäluuloinen, mutta kun hän tarvitsi niin kipeästi töitä, niin hän teki työtä käskettyä ja otti paikan. No hän puki päälleen gorillapuvun ja meni gorillahäkkiin ja seuraavana aamuna tuli ensimmäiset turistit. No mies käveli ympäri häkkiä ja ähkyi ja korisi kuin gorilla, eikä kukaan huomannut mitään. Hänelle heitettiin ruokaa ja häntä valokuvattiin ja koko homma sujuu yllättävän helposti. Mutta sitten eräänä päivänä sattui onnettomuus. Mies istui juuri puun oksalla syömässä banaania. Kun oksa katkesi ja mies putosi suoraan lattian läpi, se oli semmoinen ohut lautalattia, ja seuraava, minkä hän tajuaa, niin hän on pudonnut suoraan alakertaan leijonahäkkiin. Se oli hirveä, että naiset huusivat apua, ja lapset purskahtivat itkuun, ja gorillapukunen mies huusi apua, apua, mutta leijona hyökkäsi hänen kimppuunsa, ja ne painivat lattialla yhtenä rykelmänä, kunnes leijona kuiskasi hänen korvaansa, että oi jumalauta, hiljaa, tai me molemmat saadaan kotiin. No niin. Nyt on sun vuorosi sitten. Mutta älä mitään hävyttömyyksiä rupea kertomaan. En. No, eräs mies meni... Ei lääkäri. Hattukauppaan. Ai miksi? Ostaakseni hatun. Ai jaa. Niin. Hän oli hukannut entisen hattunsa ulkomaanmatkalla. Hän nimittäin oli ollut Yhdysvalloissa, missä hänelle oli tehty eräänlainen leikkaus. No, onnistuko se? Hatun ostaminen vai? Ei kun se leikkaus. Kyllä, täydellisesti. Mutta nyt hän siis meni ostamaan hatun. Ja kauppias mittasi miehen pään ja sanoi, jaha, numero 58. Mutta minä olen aina käyttänyt 56, sanoi mies. Ihan totta, sanoi kauppias. Eikö se ole aiheuttanut hirveitä päänsärkyjä teille? Nimittäin, kun mies... Kuolevi! Nukutko sä? Ei, mä olen ihan herreillä. Mennä seuraavaan kyyppäriin ne kaksi. Mä olen vielä hetken sängyssä. Mä ajoin eilen illalla parran, ettei mun tarvitse. Kello on vasta 2:30. Puoliko? No mitä varten? Miksi sä oot sytyttänyt valot? Hei, miksi et sä vastaa? Vieno! Hei! Hei, mitä sä siellä teet? Sä kävelit taas unissas. Oho, mä näin taas sen saman unen. Minkä unen? Mä en halua puhua siitä. Pakko sun on puhua siitä.
Se muuten pääse siitä koskaan eroon. No, Sigmund Freud opettaa, että meillä jokaisella on tajunta ja alitajunta. No, sinun tapauksessasi ero saattaa kyllä olla melko vähän. No, normaalisti tajunta hallitsee meitä. Mutta alitajunnalla on ikään kuin yövuoro. Se astuu remmiin silloin, kun me menemme nukkumaan. Ja unien kautta alitajunta yrittää viestittää meille, mikä sitä vaivaa. Ja ainoa tapa päästä selville näistä vaivoista on yrittää kuunnella sitä ja tulkita niitä unia. No, nyt sä kerrot. No, minkälaisen unen sä näet? Se alkaa aivan normaalisti. Niin? Mä olen rannalla Anne Pohtamon kanssa. Se on jossakin ulkomailla, se on luultavasti Kreikkaa ja on hirvittävän kuuma. Ja mulla on kumisaappaat ja tuulitakki ja pipo. Mutta Anne Pohtamolla on vaan ihan pienet valkoiset bikini. No, onko siellä ketään muita? En mä huomannut. No, mitä sä sitten teet, jos mä saan luvan kysyä? Mä en tee mitään. Mutta Anne Pohtamo riisuu multa kaikki vaatteet pois. Mutta mä en tee mitään. Ja sitten hän halailee mua ja sitten vetää alas siihen hietikolle. Ja sitten mä kysyn, että mitä sä nyt oikein aiot tehdä? Niin, ja sitten Anne Pohtamo sanoo, että en mä tiedä, tää on sun unes. Joo, ja sitten mä juoksen pois ja yritän etsiä hotelliini, mutta mä en löydä sitä. Ja sitten se on ihan kamalaa, kun mä voin kysyä keneltäkään vastaan tulevalta ihmiseltä, kun ne voi kaikki huomata, että mä olen alasti. Se on kauheeta. Mutta sitten mä löydän hotellin ja sen nimi on Hilda Korppinen. Hotelli Hilda Korppinen. Se on sun äitis nimi. Niin on, niin. Sitten mä juoksen ylös portaat ja tulen siihen huoneeni ovelle ja se on lukossa ja se on aivan kamala tilanne. Sitten mä yritän sitä hakata ja potkia ja huudan apua, mutta kukaan ei avaa. No nyt mä käsitän. Nyt mä käsitän, minkä takia sä oot aina menossa tohon kaappiin. Mitä? No joka kerta, kun sä näet tän unen, niin sä oot aina menossa tähän kaappiin. Ja nyt mä ymmärrän, miksi. Kato, unessa toi vaatekaapin ovi on sen hotellin ovi. Niinkö? Joo, ja kun hotellin nimi on Hilda Korppinen, niin sähän olet itse asiassa menossa takaisin äitisi kohtuun. Alitajuisesti? Joo, siitä ei ole epäilystäkään. Mut minkä takia? Siitä meidän täytyy nyt ottaa selvää. Kuule, muistuttaas toi vaatekaappi jotenkin sun äitiä sun. No, tai no juu, ehkä noi paksut lyhyet jalat. Sun täytyy nyt vaan kuvitella, että toi vaatekaappi on sun äitisi. Ei, kuule, sitä on aika vaikeeta. Joo, mutta meidän täytyy nyt rekonstruoida sun syntymäsi. Sillä tavalla sä pääset eroon niistä ongelmista. Usko minua. Pitkälle. Joo. Silmät kiinni. Joo. Sä oot ihan rauhassa nyt siinä. Sä olet ihan rauhassa, et tunne mitään. Joo. Tai en. Sä siirryt ajassa kauas taaksepäin. Kauas taaksepäin. Kauas aikaan ennen kuin sä oot syntynyt. Sä et oo vielä mitään. Sä et oo olemassakaan. Ja nyt me rekonstruoimme sun hedelmöitymisesi hetken. Ai nytkö? Silmä! On kesäilta vuonna 28. Äitisi Hilda Korppinen nukkuu kevyesti vuoteellaan. Isäsi Valtteri Korppinen palaa aamuista kotiin. Paavo Nurmi on juuri voittanut 10 000 kultamitalin Amsterdamissa. Uusi pirtulasti on saapunut Virosta ja yhtäkkiä elämän kaunis ihme tapahtuu. Mene nyt takaisin äitisi kohtuun. Siellä taitaa olla vaan niin pimeetä. Mene äitisi kohtuun takaisin. Mene takaisin. Nyt olet äitisi kohdussa. Miltä se tuntuu? Kamalalta. Tää on täynnä vanhoja kenkiä ja sateenvarjoja. Olet pieni hedelmöittynyt solu. Pieni ihmisalku. 1 kuukausi kuluu. 2 kuukautta. Miltä tuntuu? Olen 3 senttiä pitkä ja limainen. 3 kuukautta, 4 kuukautta, tapahtuuko mitään?
kasvojen piirteet alkavat muodostua. Varjelko, 5 kuukautta, 6 kuukautta. Älä jo vähän potkia. 7 kuukautta, 8 kuukautta. Täällä on oikeastaan aika mukavaa. 9 kuukautta ja syntymäsi hetki on koittanut. Ei, mä tahdon tulla ulos, täällä on mukavaa. 10 kuukautta, 11 kuukautta, ei, tule ulos, senkin penskas, olet 2 kuukautta myöhässä. Ei, mä tahdon tulla ulos, jätä mut rauhaa, mä en tahdon. Täällä on mukavaa. Ai! Miks sä ton teit? Joku täytyy käynnistää hengitys. Siinä se oli nyt. Kato, sun syntymässä on ollut sulle niin epämiellyttävä kokemus, että sä oot siitä saanut trauman. Ja nyt sä pääsit siitä tällä eroon. No niin, siinä se oli. Kato, ku kiva. Se... Miksei tää kaappi mene kiinni, hei? No! No. Miksi tää kaappi mene kiinni? No, jätä mun äitini rauhaan. Äitis? Kuinka sä voit kohdella vanhaan maistona raasti? Sä et ole koskaan pitänyt mun äidistä. En olekaan pitänyt. Se on ihan yhtä hullu kuin sinäkin. Ja yksi kunnon potku sillekään ei olisi ollut yhtään pahitteeksi silloin, kun se eli vielä. Mistä sä voit puhua tommosia äitin kuulle? Äidin kuule? Ei kuule. Ei, tuu nyt nukkumaan. Tuu nukkumaan. Älä välitä, äiti. Minä huolehdin sinusta. Ole aivan rauhassa. Ole aivan rauhassa. Kaikki on kunnossa. Minä en anna hänen tulla meidän väliin. Äidille laulan mä vain, sulta elämän kerran mä sain. Utuverhoon peittyi jo lapsuuden tie, sinun luoksesi kaipu vie. Sinä iltaisin istahdit sänkyyni luo, hellä ol katseesi tuo. Kyyneleet kirkkaat silloin mä näin, poskin laskimmeltäin. Uhraavan kaikkeesi näin, aina valvoen mun vierelläin. Sitä konsanaan palkita sulle en voi, äidin laulu vaan hilja soi. Sinun sielusi silta on murtumaton, kaiken se kestänyt on. Lapsesi laulaen vei tuntolaan, satujen maailmaan. Hyvät kuulijani, luen jakeen oikeuskanslerin ensimmäisestä kirjeestä syyttäjäviranomaisille. Lahjaksi olette saaneet, lahjaksi myös antakaa. Se oli äärettömän kauniisti sanottu ja sisälsi vahvan totuuden, eikä koskaan tule olemaan väkevämpää lyömäasetta valhetta vastaan kuin totuus, joka ei pala tulessakaan. Aivan. Totuus on kuin märkä koivuhalko. Sillä kun kala ottaa, niin selvän teki juopostakin. Sormen jäljet voi aina vuolla pois. Parasta olisi tietysti polttaa koko roska, mutta kuten täällä on asiantuntevasti todettu, se ei pala. Tosi on näin. Niin minä vaan ihmettelen, mitä hän kansleri tuosta sanoisi. No kyllä, hän varmasti jotain keksisi, onhan hän lahjakas mies. Mitä samaa ei voi aina sanoa kaikista. Tasan ei käy onnenlahjat. Eikä paljon muukaan. Tiedätkö esimerkiksi, mikä on maan keskimääräinen korkeus meren pinnasta? Keskimääräisesti en tiedä. Se on yli 2400 metriä merenpinnan alapuolella.
Ei voi olla totta, ei voi olla totta. On se. Jos vesi jaettaisiin tasan, sallitko sanoa demokraattisesti, ympäri maapalloa, se peittäisi planeettamme keskimäärin yli 2400 metrin paksuudelta joka kohdasta. Me siis toisin sanoen olemme keskimäärin 2400 metriä, jopa ylikin, merenpinnan alla. Tämä on totuus, eikä se mihinkään pala. No ei varmana pala, jos on 3 kilometriä vettä niskassa. Mutta tämä on kyllä niin suuri asia, että minun on alistettava tämä korkeampaan lahjakkuusasteeseen. Ja pitemmittä puheitta, hyvät katsojat, lahjakkaiden klubi. Tämän käsittämättömyyden. Klubi me ei suinkaan kokoonnut pitemmittä puheitta, vaan kaikki voittovaramme menevät lyhentymättöminä asumalähiön arkkitehtuurin ja maiseman suunnittelun palkintotilille ja sitten itse kysymyksiin, joista maksamme, jos osaamme 2000 markan palkkion ja joita onkin tänne kertynyt oivan Ivaska Hattulasta kysyy. Tämä onkin teologia. Usein keväisin solmitaan laajoja sopimuksia, joilla säädellään hintoja, palkkoja ja vakaata taloudellista kehitystä. Millä nimellä tämmöinen sopimus paremmin tunnetaan? Jäsen 2. Pienin yhteinen jaettava. Toinen kysymys. Mitä eroa on merimiessolmulla ja umpisolmulla? Merimiessolmu on erityinen kaksivaiheinen erikoissolmu. Umpisolmu taas mikä tahansa umpisuolessa esiintyvä suolisolmu. Seuraava kysymys. Käsittelee avioliitto ja kiintymystä. Kumpi vastaa? Jaa, no ehkäpä minä kokineempana. Ei tässä kokemus auta. Täytyy tietää kysymys, joka kuuluu seuraavasti. Ne. Sinulla on 2 kosia. Laiha ja riski. Laiha on 8 kertaa rikkaampi, mutta 2 kertaa terveempi kuin riskikosia. Riski taas on 6% köyhempi kuin laiha, mutta veritulpan mahdollisuus on 30% suurempi. Kumman sydämesi valitsisi henkivakuutus mielessä? Jäsen 1. Minä ottaisin riskin ja valitsisin laihan. Mitä? Ulkopoliittinen avustajamme M. Salo Espoosta ei ole unohtanut meitä tälläkään kertaa ja tiedustelee. Kysymykseni koskettelee alati kuumaa Lähi-idän tilannetta. Se on 2-osainen. A. Millä lempinimellä Moshe Dauvania kutsutaan? Ja B. Millä lempinimellä kutsuttiin pyramideista löytyneitä teräviä esineitä, joilla muinaisessa Egyptissä kiinnitettiin hyllypaperi? 2. A. Musta naamio, B. Nasta muumio. Metsuritkin lähestyvät ohjelmaamme kirjein. Oi voi, 10 kivellä haluaa vastausta siihen monia askarruttaneeseen kysymykseen. Mitä Harri Holkeri sanoi, kun apinat rasvasivat lihan? Tuota. Näytäpäs vähän sitä kysymystä. Katso. No. Jäsen 1. Viittaan kysymykseen kintaalla. 6. kysyjämme on nimimerkki. Tarjanne, näytä torves, tuuleko huomenna piikaa kirjettä. Nimimerkki haluaa tietää, mistä sana posti on peräisin. Jäsen 1. Ei kun 2. Posti tulee latinan sanasta post ja tarkoittaa myöhästynyt jäljellä oleva. No se on kyllä pantu merkille. Lukiverro päätty. Sisään! Onko siellä kuuro vai idiootti? No, Abdissa. Minä olen. Sisar Teresa. Aivan oikein, minä unohdin. Anteeksi.
Tervetuloa luostariin, sisar Teresa. Millainen venematka mantereelta oli? Kiitos, oli kovin myrskyisä ja minä tulin hyvin merisairaaksi. Oikein hyvä. Loistava tilaisuus lihan kuolettamiseen. Niin oli, kävi tuuri. Istu, ole hyvä. Kiitos, olen kävellyt venelaiturilta tänne 3 kilometriä paljaan jaloin. Jalkapohjani ovat melkein haavoilla. No seiso sitten. Tässä on sisar Maria. Meillä on pokerierää vähän kesken. Vaikka Abedissa on kyllä niin taitava, että kohta minulla ei ole enää varaa pelata. Pelaatteko te rahasta? Rahasta? Ei toki rahasta, ei vaan savukkeista. Rahan käyttö on luostarissa ankarasti kielletty. Ai niin. Onko sinulle jo näytetty kammiosi? Ei ole, saavuin tänne juuri. Se on numero 23, seuraavassa kerroksessa. Valitan, että siinä ei ole kovin paljon maallisia mukavuuksia. Voi, minä olen kääntänyt selkäni maailmalle. Pöytä, pari tuolia. Kyllä se minulle kelpaa. Vaatekaappi, väritelevisio, stereot, oma suihku. Mitä? Niin, sellaista meidän elämämme täällä on. Sinulla voi olla aluksi vaikeata. Nuorikin kun olet, mutta totut kyllä vähitellen. Sinulla on pari sänky kaiken varalta. Ei koskaan voi tietää, milloin se on tarpeen. Aivan oikein, minä unohdin. Vanhuus. Mutta minä korostan, että meillä on täällä kyllä hyvin ankarat säännöt. Miesvieraita ei saa olla kammioissa 12 jälkeen. Hiljaisuus on kello 1, sillä me nousemme aamulla aikaisin. Viimeistään kello 10. 10? Aamurukouksen jälkeen saa palata sänkyyn. Tarpeetonta kiroilemista on vältettävä, eikä baarissa saa kertoa tuhmia juttuja ennen ehtoa kelloja. Ole hyvä. Tuo on punssi, tuo on rommi ja tuo on sherry. Kiitos, minä en pidä niistä. No, mutta miksi sitten ota? Ota rommi. Inhoat sitä varmasti eniten. Tai siis minä tarkoitan, että minä pidän niistä, mutta minä en halua pitää niistä. Niin minä haluan kieltäytyä houkutuksista ja lihan himoista, siksi tulinkin tänne. Pötyä! Oma hyväinen raukka! Sinä tulit tänne, koska nautit kieltäytymisestä. Täällä sinun on opittava kieltäytymään kieltäytymisen ilosta. Täällä sinun elämäsi tulee olemaan yhtä orgiaa ja sinun on pakotettava itsesi nauttimaan mielihyvästä. Ymmärrätkö? Ymmärrän. Hyvä. Ota liköörikonvehti. Tuo on rommi. Mene sitten kammioosi lepäämään. Meillä on tänä iltana disko. Pyhän Haraldin munkit tulevat käymään. Et kai aio pinnata? En. Jää! Meillä pyörii taas. Välillä muuallakin. Karuselli sanoi murhamies, kun ankeissa pidätystiloissa pyörii. Rakkaat katsojat, musiikin 3 suurta V:tä ovat tunnetusti... Brahms, Beethoven ja Helka Hynninen. Kapteeni Hans Lankari ja hänen miehistönsä toivottavat teidät tervetulleeksi PUNG, Pungin ihmemaailmaan. Jaa, minä kun olin siinä luulla... Soitamme seuraavaa reittiä. Kansallisen säkepunkki, yhdyspunkki, postipunkki, jonne saavumme huomattavasti myöhässä. Tämä on viimeinen. Kumisella pampulla.
mun suo, suu suutas vasten painaa. Tanssimaan, mutta en lähde mä twistaamaan, koska en oo Travoltaa. Ja on niin hikikki. Tyttö kaunis mua tuijottaa, mitä se musta haluaa. Ei se multa mitään saa, tyttö on niin sekaisin. On niin sekaisin. Tyttö tarjoo pilsnerin, tarjoo vielä toisinkin. Ulos vielä lähdettiin. Oli niin hikikin. Ja kuoli niin hirmuisen kohon. Katson sinen taivaan, tähti kirkkain sua. Taas mä pyydän vaivaan, ohjaa koti mua. Saanut eräältä katsojalta hyvin liikuttavan kirjeen. Luen sen teille. Olen työtön puuseppe. Viime viikolla perheeni häädettiin asunnostamme. Vaimoni karkasi juopon talomiehen kanssa Ruotsiin ja tyttäreni ryhtyi pysäköinnin valvojaksi, Lappu Liisaksi. Matkallani lääkäriin puhkaisuttamaan nivuksissani olevat paiseet näin kadulla 100 markan seteli. Kun kumarruin nostamaan sitä, astuin sormeni päälle. Noustessani pystyyn, käteni jäi kiinni kengän alle ja nyrjäytin olkapääni sijoilta. Lääkäri sanoi, että vamma on niin vakava, etten enää koskaan pysty pitämään talttaa kädessä. Ja äskettäin sain kuulla, että se talonmies on valittu Oulun läänin taiteilija. Kysyn vain, miksi? Miksi aina minulle käy juuri näin? No, asiat eivät ole koskaan niin huonosti kuin miltä ne näyttävät. Sisulla ja kekseliäisyydellä pärjää aina. Oletko esimerkiksi yrittänyt pitää sitä talttaa hampaiden välissä ja lyödä itseäsi vasaralla takaraivoon? No niin, maailma näyttää silloin tällöin synkältä ja epäoikeudenmukaiselta.
Toisilla menee hyvin, toisilla ei. Mutta lohdutukseksi ajattele sadetta. Vettä sataa sekä vanhurskaan että syntisen päälle. Tosi vanhurskaan päälle enemmän, koska syntinen varasti vanhurskaan sateen varaa. Muista, aina on joku, joka on vielä huonommassa asemassa kuin sinä. Ja ponnistelkaamme, että asiat olisivat aina näin. Hyvää yötä. Tämmöinen soppa tästä syntyi tällä kertaa. No niin. Vaikka olen minä joskus kyllä ajatellut, että miltähän nämä meidän keitokset noille nuorille, Marksin ja Coca-Colan lapsille oikein maistuvat? Miltä ne nyt maistuvat? Minä en ole koskaan voinut käsittää, että pitää ottaa joku täysin viaton sivullinen nauta ja jauhaa se tuusan nuuskaksi ja iskeä sämpylän väliin. Tarkoitatko hampurilaista? Kaikilla mausteilla ei sipulia, sitten makeita limua päälle. Kauhea yhdistelmä. Sehän on kuin haju, kuin sanoisinko, että kuin sama kuin hieroisi lihapulla korvan taakse, kun on menossa kulttuurirahaston gaalailtaan. No mutta se on muotia. Muotia niin, mutta miksi kaikkien ihmisten pitää olla aina kuin samasta muodista valettuja? Minä ehdottaisinkin nyt tällä erää teille kaikille nuorille seuraavaa ehdotusta. Ruvetkaa ajattelemaan itsenäisesti. Hieno idea. Olisi ehkä hedelmällistä, jos itse antaisit nyt esimerkin. Ajattelepas nyt itsenäisesti. Aha. No. Mieluummin ääneen, kun tää on näköradio. No, minä olen sitä mieltä, että eräissä tapauksissa tulee sitä parempi soppa, mitä useampi kokki. No, ja sitten perustelut. Niin jos keittoa täytyy vispata hyvinkin paljon, niin minusta on parempi, että on useampi kokki, jotta voidaan hämmentää tuureissa. Aivan. Huonosti vispattu soppa hämmentää kokkia. Sitä pitää välttää, muuta menee itse sekaisin. Mutta kun katselitte tätä meidän ohjelmaa, me sitä vaaraa ei ole. Se ei yksinkertaisesti ole mahdollista. Ei. Eihän tämmöinen jaarittelu ollenkaan sovi tähän meidän ohjelmaamme, eikä tähän kohta sovi paljon muutakaan, jolle me pian lopeta, niin että pitemmittä puhetta, niin. Hyvät katsojat, aloitamme nyt tämän illan ohjelmamme sitten. No niin. Herran aika. Niin. Mä oon kokonaan unohtanut, mikä piti olla meidän ensimmäinen ohjelmanumeromme. Minä muistelisin, että se oli tämä. Keskuudestamme ovat poistuneet seuraavat seuraamme jäsenet. Oli hyvä, niin sekös se oli. Ajatellaan, että mä hämmennyin niin täydellisesti. Kuinka mä voin unohtaa tällä lailla?